Luonnosta löytyy monenlaisia lajien välisiä suhteita. Kun katselee vaikkapa televisiosta luontofilmejä, siellä esitellään vallan ihmeellisiä asioita. Mutta löytyy näitä suhteita myös suomalaisesta luonnosta, kun siellä kulkee silmät auki. Tässä tutustumme muurahaisten ja kirvien väliseen suhteeseen. Kuvassa näkyy tavallisia kekomuurahaisia ja kirvoja, jotka elävät haavan versolla. Kirvalaji jää kyllä nyt määrittämättä. Muutama sana kirvojen elämän kierrosta. Alkukesällä kirvapopulaatiossa on vain naaraspuolisia yksilöitä, jotka lisättyvät partenogeneettisesti, synnyttäen siis ilman hedelmöitystä eläviä poikasia. Loppukesällä sitten syntyy myös siivellisiä naaraita ja siivellisiä koiraita. Kuvassa näkyy sekä näitä siivettömiä emoja erikokoisine poikasineen, että näitä siivellisiä yksilöitä. Ravintoa kirvat saavat imemällä kasvinesteitä. Saadakseen tarpeeksi ravintoa joutuvat imemään kasvinesteitä aika paljon. Ja tämä ylimäärä ikään kuin puristautuu niistä ulos niiden takapäässä olevien pienien putkien kautta. Tätä eritettä kutsutaan mesikasteeksi. Muurahaiset syövät tätä mesikastetta. Jos katsot tarkkaan tuota kuvaa, niin huomaat, miten muurahaiset touhuavat tällä kirvojen luona, sivelevät niitä tuntosarvillaan. Tällä tavalla ne ikään kuin houkuttelevat tämän kirvan puristamaan tämän mesikastepisaran itsestään ulos. Sitten muurahainen sieppaa sen suuhunsa ja syö sen. Siis tämän mesikastepisaran. Siis näin. Ja sama hidastettuna. Muurahaiset siis oikeastaan pitävät kirvakarjaa ja löpsävät niitä. Kirvolle tästä on se hyöty, että muurahaiset, jotka ovat myös petoja, suojaavat niitä muilta petohyönteisiltä.